Joo, kyllä. Ja se johonkin on jo. Reilu 116 on mitattu. Joni, sä oot hetkellisesti passolla tuonkin puolen palaamaan. Älä nyt tapa sitä siihen. Ei, multa virta loppu.
pitääkö jäähdytellä vai pääseekö vielä? Tuu vaan.
Thank you.
oikeasti tuntua. Oliko ero yhtään? No, matala tänne tulee paljon paremmin. No, joo. Joo, kyllä ei korkeakin pikku. Kyllä. Katsotaan sulle vähän ovi auki vielä, niin... Joo, avaa se vaan. Tässä on hirveen kavaa. Voi enää soittaa, kun kello on kohta 10. Anna mullekin mahdollisuus! Joo. Soita vaan. Joo.